Miten tehdään jääkakku? Se nähdään tässä videossa. Eli ei muuta kuin tervetuloa sitten tämän videon. Tänään, niin kuin sanoin, tehdään jääkakkoa. Mitä se jääkakku oikein tehdään? Laitetaanko se uuniin vai eikö laiteta? Mitä siinä oikein tarvitsee? Mitä aineita, mutta miten se tehdään? Niin tässä videossa sitten tiedetään nämä kaikki asiat. Eli siis mä aloitin tästä ihanasta maisemasta, koska me herättiin kolme tuntia sitten. Mutta mennään nyt suoraan aineksiin ihan aluksi. Mulla on tällaista marjekeksiä. Periaatteessa voit käyttää ihan mitä vain keksiä tykkäät, mutta kuhan siinä keksissä ei ole niin mitään. Ja kerron kohta, että minkä verran tarvitsen sitä keksiä. Sen jälkeen mulla on kolme ruokalusikallista tumman suklaata. Sen jälkeen mulla on 2 desilitraa maitoa. Viisi ruokalusikallista sokeria. Kolme ruokalusikallista margarinia aion käyttää tässä. Mitä muuta? Mulla on tällaista maitosuklaata. Voi käyttää tumman suklaata, ihan mitä niin kuin itse haluaa. Mutta mä tykkään maitosuklaasta. Mutta se sitten käytetään ihan viimeisenä. Koska se on vain niin siihen kortteeseen. Eli voidaan nyt aloittaa. Mulla on tämmönen kattila tässä nyt, koska mä aion tehdä sen siinä. Eli otetaan aluksissa kolme ruokalusikallista margarinia. Se ruokalusikallista kannattaa olla tämä nasuta margarinia. Ja periaatteessa mä kirjoitan teille tämän reseptin sitten tuonne alas, niin voitte käydä katsoa sieltäkin, jos haluatte. Ei muuta sitten tässä on kolmas. Pistetään ne tuohon noin. Okei, mitä sitten? Sen jälkeen aion ottaa tää tumman suklaata. Eli kolme ruokalusikallista tumman suklaata ja kannattaa olla tälle niinku ihan täynnä tulle. Tämän verran kyllä aika sopiva. Ja siinä sitten kolmas onkin. Sen jälkeen mä aluksi olin silleen, että haemaan uuden lusikan. Sitten mä olin silleen, että ei tarvi yhtään. Mä voin vaan pitää tää tälleen mutta kaatuhassa sille vähän liian liikaakin. Ei saa yhtä. Jatketaan vaan. Viisi ruokalusikallista sokeria kumminkin. Siinä se sitten on. Ja sen jälkeen, mulla on tietenkin pakko vähän sotkea tuota pöytää ja käsiä ja kaikkia, mutta ei nyt mit mitään. Sen jälkeen kaksi desilitraa maitoa tai sitten yksi kuppi maitoa. Mä yleensä sitten kirjoitan tuonne alas desilitroina, ei muuta kuin mennä sitten tuohon noilatraan tuo liesi päälle ja jäätetään se siihen asti, että ja kiehuu pari kertaa vaan. Ei muuta kuin sitten on kiehunut jo. Kannattaa, että se kiehuu alle minuutin tai maksiminuutin minuutin ajan ja sitten vasta niin kuin voi ottaa sen tuosta liedessä sitten pois. Ja nyt saman tien, tämä suklaa, mitä me nytten tehtiin, se on tulikuma. Ihan äsken otettiin se, kun se on niinku vasta kiehunut ja pistetään tähän kulhoon vain näin. Eli kannattaa tehdä heti, kun se on niinku kuuma. Mitä mä nyt teen? Eli mulla on tietenkin nämä mariekeksit. Niin kuin näette, tässä on aika lailla melkein yksi. Mutta kannattaa aluksi tehdä sille, että pistää yksi, tuommoinen yksi pussi. Ja sitten pilkkone joko kädellä tai sitten pistää vaan pussi tuohon noin ja sitten murskaan ne jotenkin. Tärkeintä nyt kun sä murskat ne, että siinä ei ole tota, ilmaa tuossa. Että se sitten pussi ei katke Ja siitä vaan sitten murskaan ne. Mä en murska niitä kaikkia, vaan mitä mä tein oikein. Mä tein sillä tavalla, että tässä on hirveästi murskattua tuo kamera melkein kaatu, mutta jatketaan nyt alusta. <laughs> eli tässä on siis pikkusen tota murskattua, niin kuin näette. Sitä ei ole hirveän paljon, eli alle puolet periaatteessa. Ja sitten niin kuin on myös tota kokonaisia. Tällaisia isoja paloja jokin kannattaa periaatteessa olla. Eli murskattuja ja paloja. Tärkeintä nyt on, että tuo suklaa, mikä tehtiin, että se ei jäähdy. Sen kuuluu olla kuuma tai tuli kuuma periaatteessa. Pistetään keksi tuohon noin ja periaatteessa tässä kohtaa, jos pistät yksi puolet pussia, niin ei kannata pistää kaikkia. Pistät aluksi ensin niin kuin, yhden pussin ja sen jälkeen sekoitat ja pistät sitten lisää. Mutta kannattaa tehdä sille, että heti kun pistää noin keksit, sekoittaa. Ja ei tee silleen, että niinku jättää ton niinku keksisuklaan tohon noin ja sitten murskaa sitä keksiä lisää. Koska tuo keksi saattaa imetä ton koko suklaan ja siihen ei jää enää sitä nestettä, että sä voit pistää sitä keksiä sinne ja sekoittaa tälle. Eli kannattaa pistää niinku, kerralla vaan. Ei muuta kuin sitten aloin muutenkin sekoittaa. Siihen asti, että tuo keksi, niinku, tuossa niinku, suklaat on niinku, tuon keksin päällä. Ihan hyvä sekoitus vaan. Mistä tiedät, että se ei enää tarvitse keksiä? Öö, siitä kun tuolla alhaalla ei ole enää sitä suklaata tai sitä nestettä kumminkin. Nyt tämä on tosi hyvä. Mitä sitten? Mitä sitten? Mitä sitten? Minulla on tämmöinen lasi, mikä onkaan. Tämmöinen lasivuoka. Ja periaatteessa kannattaa tehdä sille, että se ei ole liian iso, koska muuten siitä tulee liian ohut. Mutta tämän koko on niin kuin aika sopiva. Ja sen jälkeen pistin elmukelmua vaan tuohon päälle. Ja siinä on kans elmukelmoa elmukelmua vähän ylimääräistä. Kerran kohta miksi. Mutta ei muuta kuin sitten tuo keksiä ja suklaa tuohon päälle vaan. Noin. Eli aluksi kannattaa tehdä silleen, että sitten kun on pistänyt ton keksin ja ton suklaan, minkä mä äsken sekoitettiin yhteen, Lusikalla vaan, tai sitten käellä voi painaa tätä tälleen. Miksi me juuri painetaan tätä tälleen? Sen takia, että se tasottuu tuolta alhaalta. Koska tämä kakku muutenkin, tai tämä jääkakku oikein sanottuna, käännetään sitten loppujen lopuksi toisinpäin. Niin sitten, että siitä tulee niinku tasasta sieltä ylhäällä sitten. Että se ei näytä niinku jotenkin jännästi. Siitä kuuluu niinku näyttää ihan tasaisesti. Ja mä näytän kohta. Mutta ei muuta kuin sitten mulla on tässä tämä elmukelmu, joka on vähän niinku lisänä tossa. Tai jätin sen tolle, että mä osaan sitten peittää ton kakun sillä. Eli peitän sen tolla tavalla vaan noin. Tärkeintä, että peittää sen tässä kohtaa niin hyvin. Ei muuta kuin sitten men pistää tämän jaakaappiin noin 15.30 tai tunti jaakaapissa. Katsotaan sitten, mitä sen jälkeen tehdään. Eli nyt tietenkin tehdään se suklaa, jolla me kuorotetaan se kakku. Ja mulla on tässä tietenkin se maitosuklaa. Mä ajattelen, että aukastan ton tosta noin ja sitten jatkaa. Eli tää on niin super tämä tää maitosuklaa oikeasti. No niin. Tehdään nyt silleen, että ihan aluksi aion ottaa puolet. Noin pilkkoin ne tuossa noin. Ja pistän vaan sen tuohon saman kattilaan, mikä me tehtiin äsken tuolla suklaalla. Ei tarvi ottaa uusi kattila ja sitten tehdä siihen ja sitten tulee kaksi kattilaa pestäväksi. Tai tulee vähän liikaa tiskiä kumminkin. Pistät vaan suklaat tuohon, koska tää ja tämä on muutenkin suklaata, niin ei nyt haittaa yhtään. Pistetään pikkusen maitoa. Periaatteessa noin puoli desilitraa maitoa. Tai sitten voi pistää kolme neljä ruokalusikallista maitoa. Tai sille vaan niin kuin, että kaadat ja tämän verran kumminkin. Mutta ei kannata pistää liian liikaa, että siitä ei tule, niin kuin, ö, siitä suklaasta ei tule hirveän nestemäistä. Koska sen ei kuulu olla liian paksua. Eikä mitenkään muuten. Mä kohta näytän, että miten. Mutta nyt mä etän tämän suklaan tuohon niin sulamaan. Ja samalla jään niin kuin, sekoittaa. Ja tärkeintä kans, että tuo liesi ei ole liian korkealla. Ei muuta kuin suklaa sulas. Mä en ole pistänyt suklaata enkä maitoa, koska se on nyt näin hyvä. Jos teistä tuntuu, että tämä on liian vähän, niin voitte lisätä vielä suklaata siihen, ja ihan tippavaa maitoa. Mutta tämä meille kyllä riitti. Ja sitten niin kun näette, ei ole liian paksu eikä liian ohut. Tai niinku nestemäistä kumminkin. Entäs sitten? Sen jälkeen paras kohta on nyt tämä, että meillä on nyt jääkakku, öö, oliko se 35 minuuttia, kun mä tuohon jääkappiin kumminkin. Sen jälkeen otan tämän elmukelmun tästä pois, jonka mä äsken pistin. Noin, ja ei muuta kuin mulla on tämmöinen mikimaus tarjotin, mä pistän sen sen päälle. Mä taputtelen sen tuolla, kun se ei lähtenyt vaan tosta. En tiedä minkä takia. Mutta sitten mä vetäsin sen täältä tästä näin tästä elmukolmusta kumminkin. Sitten mä olin silleen, joo, hyvä, onneksi lähti, joo. Ja sitten niin kun näette, tuo vuoka on ihan puhdas. Sen mä voi niin pesastaa vedellä ja siinä sitten on parasta kohtaa tässä jutussa. Elmukolmu tuosta pois ja niin kun näette, nyt tuo kakko on niin tasainen tuolta. Joo, hoksat ihan varmasti. Jos on tasainen, kun me painettiin sillä lusikalla kumminkin. Sen jälkeen meillä on tää ihana suklaa. E, ton suklaan ei kannata olla liian kuuma, mutta saa se kyllä lämmin olla. Ja olisi parasta jos se on pikku niin pikkusen jäähtynyt. Mutta jos se on jäähtynyt, niin sä voit nähdä tai verrata niin siihen alkuperäiseen, kun se oli kuuma. Sillä tavalla, että kun se on jäähtynyt, niin periaatteessa tosta suklaasta tulee vähän liian, tai ei liian paksua oikein sanottuna, Ee, pikkusen niinku paksuneen. Mutta ei muuta kuin pistin tietenkin tota suklaata tuohon päälle noin. Ja sen jälkeen niinku levitin sitä päältä pikkusen ja mentiin sitten niihin reunoihin. Ja reunoiltakin sitten saa levittää ihan niinku hyvin. Upeeta, upeeta. Nami nami. Ei muuta kuin sen jälkeen mulla on nomparellia. Tätä voi koristella joko hedelmällä tai pähkinöilläkin, jos haluaa periaatteessa. Mutta mä pistin nomparellia, koska nomparelli niin on ihan niin värikkäitä. Kun tuo suklaa on muutenkin tuommoinen tummanruskea periaatteessa, niin halusin pistää jotain ihanan näköistä tuohon jotain. Ei muuta kuin sitten veitsellä vaan leikkaan ja sitten katsotaan, että mitä tuolla sisällä oikein on. Tää näitte jo sen kuvan, mutta siellä sisällä on keksiä. Ja niin kuin näette, kun siinä oli se palakeksiä, eli kaikkea on murskattuna, niin noi palakekset, kun niitä leikataan, tai tuu, kun niin kuin jääkakku leikataan, niin tältä se periaatte sitten näyttää tuolta sisältä. Maistuu upealta, helppo ja nopea tehdä, ei tarvi edes unia. Jääkaappi on vaan niin kuin tässä koko ideana nyt. Ja tosi ihana jääkakku, tai jääsuklaakakku kumminkin. Testat päätä tätä, Tämä niin upea tosi hyvä ja aika nopea muutenkin, kun tekee tuota. Ei muuta kuin menkää tekemään ja maistakaa oikeastaan niin upea Mäkin tykkään siitä, me kaikki tykkään siitä, lapsetkin tykkää siitä, aikuisetkin tykkää siitä. Voi tietenkin syödä aamulla, päivällä, illalla, siis milloin haluaa tietenkin. jos on vieraita, niin voi tarjota sitten vieraillekin. Ei muuta kuin testatkaa tätä ei että teen enemmän ja kannustakaa, mä enemmän enemmän videoita sillä tavalla, että tilaatte kanavan, tykkäätte videoista. Ja sitten kun tilannut kanavan, niin siellä vieressä on semmoinen kello, Painakaa sitä kelloa niin teille tulee kaikki videot ja tämän pistän teille. Ei muuta kuin nähdään sitten. Hei hei!